Tumma nuotti. Yhteistyössä videotuotanto ja mediapalvelut. jpvpalvelut.fi. Palaan, kato, Tarva. Oh, kato, muris, muris, kiitti vaan. Metallikatsaus. Haha, tämä on tumma nuotti ja tämä on metallikatsaus. Studiossa paikalla minä, Kari. Ja minä, Sami. Matkustamme ajassa jälleen kerran taaksepäin ja ihan vuoteen 2007, jolloin Millennium purskutti jo omaan tahtiin. Messenger luotaan länsi Venuksen ohi. Ei tainnut muuten. Messengeriä hirveästi Venus kiinnostaa. Wink wink, nudge nudge, say no more. Suomalainen himiyhtye julkaisi levyn Venus Duo. Aa, jotain sentään kiinnosti. Oli miten oli. Millään ton ajan tapahtumille ei ole mitään merkitystä, koska me täällä tummassa nuotissa katsotaan asioita heavy metal ja hard rock lasien läpi, paitsi tietysti tämä Himmin levy, no, Venus se Doom. Niin. Ja mitä muuta ilmestyy vuonna 2007? Manowar, Gods of War! Halloween, Gambling with the Devil. Alabama Thunder Pussy, Open Fire. Typo Negative, Dead Again. Machine Head, The Blackening. Master Plan, Mark II. Dimmi Borgir, In Sorte Diaboli. Dream Theater, Systemic Chaos. Candlemass, King of the Grey Islands. Sebastian Bach, Angel Down. Ja perustettiin niinä päivinä myös seuraavat orkesterit. Kvelertag. The Night Flight Orchestra. Käynnistyskaapeleita tarvittiin, jotta saatiin seuraavat uusinta kierrokselle. Carcass. Extreme. Tiedätkö, Sami? Mien tunne mun toista jalkaa. No, pitäisikö aloittaa esittelemällä itsesi? Näihin tunnelmiin. Taisi muuten 2007 olla vähemmän pomppuhevi vuosi. Boing, boing, boing. Joo, se oli vähemmän jo sitä, että mentiin jo alkuperäiseen tahtiin. No ei meillä ollut ikään. Miestä pyydyttäen jalkajoute! Kuule sille mie sanon, illa tämä kanava tumma nuottiin.